Viholiikkeellä koppi aukeaa, hyvin sieltä tulee Greatest, ulkopuolella on Jubatus, keskeltä Severus Snape, karteeseen tullaan yhdessä ryppäässä, ja se saatiin menemään sievästi sieltä. The Greatest pitää johtopaikkaa, toisena Severus Snape, ulkopuolella on Golden Legend, nyt toiseksi siirtynyt Golden Legend, sitten Severus Snape, Jubatus. Takasuoralla mennään, Greatest johtaa vielä, Golden Legend siirtyy nyt ohi, kolmantena Severus Snape. Sitten Jubatus. Loppusuoralle tullaan rinta rinnan. Greatest sisäpuolella, Golden Legend ulkopuolella. Maalis ensimmäisenä Golden Legend. No niin, onneksi olkoon. Ja perinteinen kysymys, miltä nyt tuntuu? No, väsynyt, mutta onnellinen. Kumpi, koira vai omistaja? Ehkä se koira on kuitenkin. Just näin. Hei, mä aion nyt kysyä jotain villiä. Miten te valmistauduitte tähän voittoon? Levättiin koko viikko. Noniin, ei se muuta vaadi. Hei, onneksi olkoon vielä. Kiitos.